pelata teidän näin. Unohdin laittaa tallennuksen päälle, laitoin sen tuosta kesken kaiken, koska onhan tässä nyt aikaa. Aikaa vaikka muille jakaa. Tää on aika huono peli taas. Hyvä, toi lukitseminen, se sopii mulle ihan hyvin. Nyt mä oon aika tyytyväinen itse asiassa tähän mun setupiin. Joo, no suljetaan nyt sekin sitten vielä. Niin mutta jos yritän päästä pitkään linnaan, ja sitten tuo F6 on se siirto, mitä mä tossa yritän pelata. Mä en tiedä oikein, mihin mä oon tuolla menossa. Tuolla ratsulla. Ehkä mä tuun täältä. Täältä mä ehkä tuun. Nythän mä... nyt ei kyllä toi oikein ehkä olekaan niin hyvä toi pitkä linna tossa, niin yritetään nyt sit lyhyttä. Otetaan A-linja. Sieltä tullaan. Oho, sieltä tullaan. Myös tuoltakin tullaan. Suhkaa mun kunin tornia. Mä nyt teen pienen uhrauksen, saadaan toi pois tuolta toi ärsyttävä. Mitä mä sitten? Mulla on vähän huono, kun en mä tiedä mitä mä teen täällä. Aha, se rupes uhrailemaan. Sehän sopii mulle. Tossa on tommonen sakki, oli aika turha sakki. Miksi mä otan sitä ratsua? En mä tiedä. Mutta otetaan sen näkee, mitä tästä tapahtuu. Meidän oli tää, vedän tuon D4 lähden tuot aikamoisen ätäkkiin. Aikahan tässä on tosi hyvin. Tää voi vielä kääntyä hyväksi. Niin tai sitten ei. Mitäs tää nyt menee? Ei, Kekkilä. Tää on tasapeli. No niin, asema toista kaksikkoa aika. Oliko se joku Matti? Näittekö te? Olihan siinä. Nää on vielä yksi Matti. Olihan siinä Matti. Niin. Eli jos tässä olisi nyt mennyt vaikka, kokeilu vaikka tuota Daami F1:stä, niin se olisi ollut vissiin Matti. Kaksikkoa aika. Se on helppo. No ei se nyt niin helppo. 3 virhettä, 5 munausta, 3 missattua voittoa. No viimeinen missattu voitto oli tuo loppuasema. Eli sillä lailla, tällä lailla tänään. Mutta ei se. Sakki on herkkä peli. Herkkää pelihän tää tietysti on. Mä oon pelannut sitä E4. Sieltä tullaan. C3 ajattelin pelata ja nyt se on tulossa tuolta. Mitäs tässä nyt tekis? Okei. Mulla on nyt vähän mennyt vähän ehkä pieleen tää mun peli, kyllä täytyy myöntää. Mutta ei se haittaa, kun sen tietää. Joo, sieltä vaan, tuu vaan. Jos haluut. Nyt mulla on aika hyvä blokkaadi tossa. Tuleeko vaihtoja? Tulee ehkä. Ehkä tulee vaihtoja. Pelas jo. Tuo on vähän paha, jos ei näe, että tulee siirto, koska siellä voi menettää aika paljon aikaa. No nyt mä tuun tuosta F-linjalta, nyt se ehkä antoi mulle vähän turhan paljon tätä peliä. G6 lyödään pois. Ja nyt katsotaan, miten kaverin käy. Ja sit pelas noin. Mä oon tulossa tuolla Daami H7 Mattia tekemään. Sehän oli Matti, jes. Huh, mä voitin pelin. Hei, mukavaa. Mä oon voittanut pelin täällä. Ihmeiden aika ei ole ohi. Joo. Pelaaks täällä joku muukin sakkii teistä? Niin mä en käynyt vaan ottakaa näistä avauksista yhtään vinkkiä, koska avaukset on ihan sukkaa. Sen tietää Erkkikin. Mutta ei se näihin avauksiin nyt aina niinku, siis harvoin se näihin avauksiin varsinaisesti
ratkee kuitenkaan. Tämä on just, mitä ei kannata tehdä. Tätä aika usein tulee tätä tämän tyyppistä pelitapaa. Ja tätä ei todellakaan kannata mustan pelata. Mä saan ihan hirveän jöyttikeskosta. Se haluaa hävitä peli ihan tosta noin vaan. No ei siis häviä, on ehkä väärä sana, mutta menee vaan nappulaa lisää. Nappula vaan lisää menee. No lisää vaan nappulaa menee, ei kai siinä sitten sen kummempaa. Oho, nythän mä syötin jotain. Mutta eikö en syöttänytkään, ei sekin vielä. Mä en edes syöttänyt mitään. Tai sit mä syötin tosta ehkä sotilaan. Pitäis tässä pelata. Kyllä varmaan täytyy suojata. Sotilas siitä tais mennä, joo. Näin. Miks se noin löi? Tuo oli ihan huono lyönti. Se olisi mennyt lyödä tuonne F2. Joo. Nyt on hotbunit aika hyvät. Sakki tuli. Ja sehän oli varmaan ihan hyvin pelattu häneltä. Mutta mä saan kyllä aika hyvät vaparijöötin tohon noin. Tää kyllä kelpaa pelailla. Kyllä kelpaa pelata. Nyt mä pelaan tuon lähetin tohon ja menen tuon sotilaan läpi. Ja sanot sit mitä sanot. Ja voitetaan ajalla varmaan. Oho, se meni siellä. Kanoita laskee noita. Ajalla voit. No niin, olisi se pelillä kielu voittu. No miltäs näytti? Oliko hallus tää peli? 3 virrettä, 3 munausta. Ai. Oliko hallittua pelaamista? Joo. Sinne lyötiin. Sitä ei olisi ehkä pitänyt. Kaos hallinnassa. Kyllä. No toi on sitten jännä siirto toi. Menee tästä reunaa, koska ratsureunassa teho hiekassa, niin se on sitten pakko olla. Miksi mä haluaisin jättää se sinne jumiin? Mutta tässä on kyllä tämä kaosteoria on kyllä tässä. Tässä on olemassa myös tämä kaosteoria ja C-linjalla on peliä. Ja mä tein sitä näin hyvin sitä peliä, että se pitää heti antaa mulle se upseeri takas, mutta oli näköjä kaosteoriassa oli pelaamisyritystä. No, yllätys aina hyötyä toi suojata. Jos ei muuta, niin hyötyä ainakin aina. Katsotaan, mitä se A4 pelaa. Tuleeko lyönti? Ei tullut lyöntiin. Tulee joku Matti uhkaus kohta tuolta. Sotilas pois ja me häitti pois. Miksi se nyt tälleen pelaa? Hei, miksi mä en sano sitä lähetti? Sitä voi ihmetellä. No, me tiedetään, niin syödään nyt tosta kuitenkin toi. Tuolla, mutta tuolla oli tommonen C7. Ihan kiva ruutu sinänsä. Nyt mä en tiedä yhtään, mitä. No, kyllä mä tiedän näköjään, että mä syötän ainakin upseereita. Mitäs mä nyt? Katsotaan, jos tosta saa vähän hämmennettyä kaveriin. Ai, ajalla meni, mutta olihan tuonne pelilläkin. Mä syötin sinne sen lähetin sieltä kakkosriviltä ihan syyttösuotta. 2 munausta. Yllättävän hyvä peli. Hei oikeesti 0 virhettä, 2 munausta. No, ei noin kyllä aina voi luottaa noin kyllä sellaisia noin kommentit, mutta kokeillaan sitä karokannia välillä. Teillekin vähän tämmöisiä hyviä avauksia, niin pistetään tuollaistakin tulemaan. Niin. Hyviä avauksiakin teille sitten joskus. Oi, nyt meni kyllä pre-movin puolelle. Mä vähän mietin, voiko se olla niin ovella. Tämä on tämmöinen pre-movie
hässäkkä kaveri ehkä sitten. Mä ajattelin, että voiko se olla niin ovella, että se vetää pre-movella, mutta kyllä se oli. Kyllä se oli niin ovella. Se ovella, kun vetää pre-movella, niin mä luulin, että se tekee jotain toista ja ennakoin. Liikenteessäkin ennakoin, että on vaarallista, mutta myös tässä. Hei, nyt mä syötän nappulaa. Ei kun en mä ehkä syöttänytkään. Se tuli vierailulle. Tervetuloa, mitä sä siellä aiot tehdä. Lähti pois heti vierailulta. Niinpä niin, sitähän minäkin. Siellä vierailulle niin kauan. Aha, nyt se vähän tasotti. Hei, onko se jotain pientä yritystä? No kokeillaan. Suojataan toi. Torni tuossa G-linjalle. Katsotaas, mitä täältä syntyy. Noin. Oho, nyt tuli pelattu vähän huonosti. Siis heti söi sen pois. Ilkeä kaveri. Joo, jotain tollasta. Katsotaan, mitä täältä tapahtuu. Meni tornisuihin, mutta ei se nyt haittaa. Paitsi, että se tulee kahdessa Matti. Ei se olisi Matti. Hirveä hyökkäys. Oho, teki tollas. Oho, ehkä tää ehkä ihan kestä tää päivävalo. Joo, se daamisyöttö oli vähän liikaa, mutta mä sain yllättävän hyvä peli siihen nähden, että siellä oli se daamisyöttö. Yllättävän hyvä peli siihen nähden. Hei, mitä se haluaa syöttää? Aijalla. No siis, joo, ei näin. 2-5 munasta, kyllä siis se daamisyöttö, niin... Pitäisi pre-movea kyllä tehdä ainakaan avauksessa, koska eihän siinä nyt ollut mitään. Mä oli täysin hallussa se peli ja avaus oli hyvä ja sotilaan voitto. Ja sitten mä menen pre-movea itteni daamin vähemmän. Joo, toi on hyvin tyypillinen pelitapa toi E6. Ja sit katsotaan mitä se tuolla ratsulla menee. Ja sitten otetaan ehkä sotilas, tosin tuolla on tommonen, joo. Mitäs sitten? Tää on tommonen D4, tommonen perus setappi. Se näki. Se on aina vähän aina mielenkiintoista, että näkeekö ne noita vai ei. Hei, toi muuten näyttäisi kivalta, tuon mä haluan tehdä. Ideana on tää. Ja sen jälkeen mä vedän ton pois. Eikö hetki, mä saan täyttämässä daamia ilmatteeksi vastustajalle. Tää on kyllä vähän ärsyttävä. Vastustaja ainakin pitäisi olla vähän ärsyttävä. Ei syönyt sitä. No mäpä sitten vedän tosta tommosen saki. Nyt on aika hyvä peli. Mutta ei nyt valiteta kuitenkaan, vaikka hyvä peli onkin. Ei tehdä valituksia. Valituksia otetaan vastaan. Vaan mietin, onks tää nyt hyvä vai ei. Tässä toi C6 tulos muuten aika voimallisesti. Lyötiin nyt toi pois. Tää alariviltä vähän nappulaa lisää. Niin toi torni D1 olisi kyllä hyvä. Se olisi pitänyt ehkä pelata äsken. Mutta ehtii sen nyttenkin. Koska ei sillä oikein se ole kovin hyviä ruutuja tuolla. Jääks toi nyt suihin tonne? On pikkasen ajan kanssa nyt on ongelmaa. No otetaan nyt molemmat tornit sit, jos se nyt niin haluaa. Ai niin, tuolla oli toi jo. Joo, tosta vaikka tuonne noin. No voit ajalla. No niin, oikea se kohtuus. Olihan mulla tossa loppuasemassa etua. Haluaisin ottaa uuden pelin, sama kaveri. Katsotaan. Joo, eli katsoja on taas huikeat määrät. Vielä mahtuu joku vielä lisää, jos joku kavereista haluaa tulla. Tälle aika usein nämä menee ja tässä ei sinänsä ole mitään vikaa.
Mutta ei tässä nyt etuukaan musta saa tällaista tasasta pelaamista. Musta usein tuolla daamipuolella yrittää ehkä tulla. Mutta joo, ehkä yrittää, ehkä ei. Tää nyt oikein nyt. Niin, mä olisin toi pitänyt pelata äsken. Siis sen takia mä tavallaan löinkin, että mä voisin pelata tuon, mutta sit mä vähän niinku unohdin. Näinhän siinä voi käydä välillä, että unohtaa pelata jotain. Tuleeko F4? Joo. F4 tuli sieltä, juu. Mitäs se nyt meinaa pelailla? Se halusi estää mun G5, mutta mites tää on mun D5? Onks ton estänyt? Näkeeks, et mokkasin daami? Voi ei se näke. Harmi homma. Mites nää sekoilut menee? Nää on vähän tällaisia jänniä juttuja nää. Nämä jutut täällä. Kumpi tästä kannattaa syödä? Varmaan toi. Ja sit mä otan ton ja sit meillä on nappulat vähän huonommin. Huonommin on nappuloita jäljellä nyt tässä tilanteessa. Nyt täytyy vaan tsempata. Oh, mä syötin sotilaistossa. Tämä on tämmönen tyypillinen kiinnitysongelma. Ja joo, otetaan toi torni pois ja hävitään sitä ajalla. Sehän on aikaan tässä aika tärkeä osa tätä peliä. Ei tuossa katso semi hyvä peli, yksi mun on yksi virhe. Se on. Näki, että mä uhkasin torniin. Tosi syvällinen juttu. Torni peliin, aina hyvä. Joo. Tästä toi toinen lähetti peliin kanssa. Tehdään tämmönen epätavallinen, ihan surkea siitä toi. Se olisi voinut pelata, tuon ratsu B4 tästä äsken, mutta ihan sukkaveto. Edelleen se on mahdollista, mutta mä tiedän, jaksas mä kunkku D1 pelata. Voi mä ainakin, en mä voi tuotakaan pelastaa. Ei, nyt menee laadun vähemmällä. tää peli. Niin mä oon valmis uhraamaan tuohon. Aha, se ei halunnut. Sehän sopii mulle hyvin. Jos ei se halunnut sitä voittaa. Mikäs toi jo? Onks se joku siirto? Vähän erikoinen ehkä systeemi tuolla haluta toi pelata, koska nyt tuossa on D4 menossa ja hän yrittää sitä suojata parhaansa mukaan, mutta nyt on A5 suissa ja oli mullakin kyllä näköjään suissa tuolla noin, että E2, mutta haluatko se hakea sen näköjään halussa? Ja sitä nyt niin kuin menee niin kuin suomeksi. Joo, nyt menee ihan hyvin vissiin suomeksi. Oi, nyt tippu torni. Torni meni, mutta ei hän hakenut sitä. Niin sitten. Mut nyt tarvis toi daami ottaa puolustamaan vähän se. Ahaa, näin. Joo. Oho! Joo, pre-movia. Ei, kyllä mä nyt otan jonkun toisen, sori vaan. Meni sen verran heikosti, että tai joku muiden kanssa hallittuu kaosta. Toivottavasti olisi vähän hallitumpaa. Joo, totakin C6 näkyy jonkun verran. Nyt kelpas ja haluu spitelläkin sitä sotilasta sitten selvästikin. Muhkaa B5-lyöntiä, ei tollanen siitä. Mitäs tää nyt menee?
Tää voi mennä aika jännäksi. Ja nyt se seet onkin vielä. Kaikki kelpaa. Kyllä aika ahne. Semmonen. Aika ahne on, joo. Nyt mä teen torjuntoksia ja sitten mä lähden ätäköimään. Taas toi. Sitten suojellaan nyt varmuuden vuoksi toi E2, jos se joskus olisi siellä uhattuna. Ja nyt hän ottaa tuollaisen aika rohkean linjan. Rohkeasti haki ton pois. F4 vaan. Mä vedän C-linjalle kamaa. C-linjalle kamaa vaan. Ja sit vedetään vielä toikin pois. Tää on kyllä pikkasen vaarallista nyt. Mä voin kuitenkaan syödä tuota ED5, kun toi on lähetti on liian hyvä tuohon, jos se pääsee tulemaan. Ja miksi ei pääsisi? Varataanko daamit? Ei. Sieltä tehtiin tommonen. Ei, mä hävisin ajalla taas. Ruotsalaisille. Voiko ruotsalaisille hävitä? Alkoi aika hyvin nämä pelit tänään, mutta nyt on kyllä mennyt aika jotenkin. Ehkä mä vain jännitän niin paljon tai jotain. Kyllä mennä aika huonosti. Joo, joo. Keskusta haltu, eikö se ole hyvä? Keskusta hallussa. Kaikki kunnossa. Kyllä mä sanoisin, että jos jollakin on etu, niin se on kyllä mulla. Tosin ei mulla kyllä ole etu, mutta jos jollakin on. Jos ajatellaan niin kuin teoreettisessa mielessä, jos jollakin on etu. Mitäs se aikoo siellä tehdä? Hei, tosta saa avattua peliä vaikka vähän. Avataan. Ai se löi vaan tolleen. Okei. Kokeillaanko F5? Kokeillaan. Se ei pois. No on siinä kyllä kaveri. Halus avata tuo E-linja tossa. E-linja halus avata. Nyt on jotain yritystä mulla väittäisin. Tää huomioon ratsu B6 siirron. Aha, hän söi pois. Tää on kyllä vaan parantaa mun peliä ihan huikeesti. Ihan hirveesti parantaa. Mutta mulla on kaksi uhkaus. Mun uhkaa voittaa myös sen kuningatarta tuossa alarivisakilla. Tää on nyt ihan... Tää on niinku taputeltu tää peli. Ja ei se voinut oikein syödä sitä. Mä suojaan sen. Se syöttää vielä daami. Jos se ei mene hyvin, niin ei mene sit hyvin. Siellä oli yhä siirron matti tulossa, eli jos kuningas väistää tuohon E6, niin torni oli tekemässä tosta mattia. Tornit matti oli tulossa. Jes, voitin peli. Yksi virhe, 0 munasta, 0 missattua voittoa. Aika uskomatonta. Unbelievable. Voiko niin hyvä peli pelata, että se ei kyllä pidä paikkansa. Minä en niin hyvin pelaa shakkia. Mutta kyllä siis oikeasti täällä netissä pelaa hirveän määrä porukkaa ja ihan hyviä pelaajia. No nyt mä pelaan tämmöistä niinku oikeeta shakkia, mutta katsotaan miten se tämän hoitaa. Toi on vissiin löysä toi F3, muistaakseni. Pitäisi olla ihan semi-jees asema. Tulee niinku usein näistä tulee toi F6. Pelataan se nyt teki. Oho, en ei paljon kattellut mitä mä pelasin. Tai sitten mä oon katto, mitä mä pelasin. Ja tässä pitäisi olla ihan hirveän hyvä peli mustalla meinaa.
Mutta tiedän häntä. Oho, tuli tommonen. Mitäs täällä nyt, syödäkö pois? Sit on ainakin tätä lähetti enemmän. No ei, se oli vaihtokauppa, mutta voi laittaa vähän vaarallinen vaihtokauppa, mutta jos mä nyt luotan, että mulla on tää keskusta. Keskustalla sitä joskus pärjäilee. Joo, mulla on nyt kyllä aika hyvä keskusta. Voi muuta sanoa, syötiks mä tai harmi homma taisin syöttää mun tärkeä sotilaan pois. Aika tärkeä sotilassa se olisi ollut pitää elossa. Ei noin voi pelata. Voiko? Kai voi. Joo, ei tää nyt toi harmi, kun mä syötin toi yhden sotilaan tästä. Ajalla meni. Avaus meni kyllä hyvin, yksi virhe, kaksi munasta. Silloin meni syöttää tuo E4 sotilas, se kyllä vähän harmittaa. Katsotaan tää karokanni. Pelaan tällaista vähän jännää muunnelmaa, jota monet ei tiedäkään. Mutta, oho, vaihto pois, se oli ehkä hieman erikoinen ratkaisu. Koska mulla on tää ratsu B4 täällä. Mulla on tää ratsu B4. Oho, hän tulee hyökkäämään nyt ihan hurjaa vauhtia vissiin. Mut jos siis ookaan hyökkäämässä hurjaa vauhtia. Jos mä oon hyökkäämässä hurjaa vauhtia. Jos onkin minä, joka täällä hyökkää. Se voi olla sit vähän ikävämpi juttu, jos on minä. Mitä se nyt oikein? Se yrittää jotain Matti. Tai Matti yrittää. No yritän vaan. Yritän vaan Mattia. Se on hyvä yrittää. Yrittänyttä ei laiteta. Mitäköhän mä nyt teen? Joo. Tota mä vähän kattelin, mutta mä oletan, että tää kyllä pitäisi pitää kaikki hyökkäykset kurissa. Tai voi jopa mulle antaa hyökkäystä. Siinä on joku ätäkki tonne, mutta ei nyt anneta sen häiritä. H7, mutta taas tosta hyökkäystä. Se ei tonne, okei. Okay. Ja sitten näin ja hävitään ajalla. Oi hei, harmi. Mä menin itse asiassa Mattiinkin tossa oikeastaan. Ei tässä mu... Ja aloin tuo E7-sakkihaarukka tietenkin tuolla tulossa. Ei näin. Yksi missattu voitto. Mulla oli joku voittokin siellä. No, kyllä se vähän siltä näytti. Se näytti kuitenkin semi-hyvältä. Joo. Se on vaikea tää sakkipeli. No niin, mitäs mä täytyy piti pelata tää. Mä nyt kokeilen tollasta. Tässä on tämmönen yksi idea, että meneekin aika rumasti vaihtaa to lähetin. Sitten pelaa ratsun tuohon E5 ja sitten tulee tuolla ratsulla tota. Tässä on se hyvä, että tuo lähetti ei jää tuonne niinku uhatuksi. Ai niin, tossa olisi tossa sotilaskin. Eikö sitä voi syödä? No kun mä en tiedä, voiko sitä syödä, niin mä nyt söin sen pois. Tässä on kuitenkin aika kiva, sai vaihdettua ton lähetin tuolta. Ja sitten lyhyt linnahan on hyvin turvallinen. Näin se on oikeesti. Nyt mä yritän vaihtaa kuningattari. Katsotaan, miten hän siihen suhtautuu. Ei ole kovin myötämielinen. Ja nyt yritetään vielä. Mä yritän tässä tota... No se ehkä oli vähän ehkä toi daamin anto. Se voi olla vähän ehkä huonohko. Joo. Kaksi virrettä, 2-0 munas. No hän munas ainakin. Mä antoin ilmaisen daamin. Joo. Tälleen usein tulee, että se ei pitäisi olla musta mitään ongelmia. Eikö mä ole yksi peli olikin tämmönen? Joo.
Pääsisikö mä pelaa tuon D5? No pääsin, jos se antaa sen mun pelata. Ja nyt päästiin pelaa tällaista. Mulla on ihan hyvä keskusta. On olemassa kyllä avauksia, jossa tälleen annetaan toisen vastustajan pelatakin, mutta kyllä tämä pitäisi olla aika mukava mulle kuitenkin. Ai niin, siellä oli sotilas, vai oliko se suissa? En mä tiedä, oliko se suissa. Tuo E4 meinaa. Joo. Katsotaan tohon noin. Se antoi tuot sotilaan. Sitten se pelasi tommas. Mulla on aika kiva heppan paikka. Hetkinen, tuolla sotilas E5 oli joo. Mitäs se nyt meinaa? Tää on lisää nappulaa mulle. Kai se pitää ottaa, kun annetaan. Ollaan niin ystävällisiä nyt täällä, että... voiko tuon pelata? Ei, mutta voi pelata. Voiko se pelata? Siellä oli ratsasakki välissä. Nyt mä oon vähän pulassa. Siis mä nyt näin pulassa voin olla. Oikeesti. Ei näin. Hetkinen. Teemme ihan nappiin. Tosin milloinpas sitä menisi nappiin. Millaista menisi nappiin sitten toisaalta? Joo. No oli se kyllä pelilläkin ihan kamalaa. 3 munausta vaan, mutta ne oli sitten vähän pahempia munauksia, kun menetti. Joo. B4 tossa voi pelata, näin mä oon aika usein pelannutkin jo. Ei tässä kyllä mitään etu saa, mutta ei pitää nyt huonommalla puolella pitäisi olla. No pelata nyt toi. Se voi pelata nyt ratsu E5, mutta ei se pelannu. Jaa, että noin. Ja H3. Ja ehkä C4. Ja... No niin, uhraus. Hyvä. Mä haluan sulkea ton diagonaalin, et se ei pääse sieltä tulee. Ja... Mä olisin voinut äsken pelata muuten vähän paremminkin. Se ei tietenkään yllätä ketään, mutta daamien vaihtuvassa ollaan ihan jees. Vaihdetaan toikin tosta ensin ja sitten vielä toikin pois ja nyt se on sen upseeri antanut ja mainittavia saavutuksia ei hänellä siitä ole. Asema on muuten tasa, mutta mulla on upseeri enemmän. Pitääkö tässä nyt rupea niinku suojelemaan sitä? Ehkä pitää. Mitä? What? Vielä lisää vaihtelee. No sehän sopii mulle. Enemmän kuin hyvin. Tehdään se tommonen. Tehdään tuonne vapaa sotilas. Ja tosta vedetään. Se löi pois, mutta mä saan sit suojattua sen toisaalta. Sitten tullaan kuninkaalla. Koskaan voi ratsua syödä, koska se on... Siellä on myrkytetty heppa. Ja sitten ajalla voitin. No niin, jes, voitin peli. 3 virhettä, ei sen enempää. No niin. Eli tervetuloa katsoa tämmöistä vähän niin kuin nopeatempoisempaa shakkiin. Saulin shakkikanavalla. Muistakaa, jos olette tutustumassa, niin muistakaa nyt tilata tää nyt sitten itselleen, niin sitten saatte löydät tämän helpommin jatkossakin. Niin. Tää on tällainen. Ei se kai sitä muuta voi sanoa, kun tää on tällainen. Haluaisin pelata noin. No on se sallittua. Ja noinkin hän halusi pelata.
Toi on kyllä pikkasen huono toi ratsu G4. Mutta kun ei kerrota, niin ei se haittaa. Onko se silleen, että jos se ei kerro, niin se ei haittaa? Toivottavasti se on niin. Hän pelasi noin. No, onhan sekin yksi tapa nähdä tää tilanne. On tääkin yksi tapa antaa toi kuningatar vaihtokauppaan. Mitäs mun olisi pitänyt pelata jotain muuta? Oi joo, nyt mä syötin upseeri. Mä syötinkin. Voi. Upseerin syöttö. Jaa. Joo. Oho, ennakoida. Ennakointi ei ole hyvä liikenteessä. Edes liikenteessä ei ole ennakointi hyvä. Jos nämä ajat menee, mulla on vähän aikaa. No, sellaista jo. Pois vaan. Kaikki nappulat, jotka liikkuu, niin pois vaan. Hei, toi haaruka. No niin. Menee jännäksi. Tai sitten ei, kun syöttää ilmaisen nappulan. Oho, taas mä syötin ilmaisen nappulan. Ei. Joo, mulla on alkanut viime aikoina, mulla siis kävi luvut 2, 1, 4, 6 korkeimmillaan ja alkanut viime aikoina sitten tulla vähän niinku alaspäin, eikä niin vähänkään, mutta ei se nyt periaatteessa haittaa, mulla on ollut hyviä pelejä monesti ajalla, sitten hävii usein pelejä ja nyt tuli sakki, tää ei kiinnosta kuitenkaan tornitus, niin mennään tällä. Ja nyt sitten tullaan vaihtaa näköjään totakin pois. Mutta ehkä mä en halua sitä vaihdattaa pois. Minä haluan uhrata nappulaa. Oho, tuo oli varmaan itse asiassa huono. Ei ollut! Ai. Mulla oli daami menossa siellä. Daami oli menossa. Oho. Nyt menee kyllä kaikki. Vai meneekö? Ei välttämättä ihan kaikki mene. Toi on kyllä aika paha. Mä en tiedä yhtään mitä mä tuohon pelaan. Koska mä en periaatteessa halua pelata tota, mutta kai se on sit pakko pelata. Ei se niin huono. Tuolla oli näköjään haarukka, jolla saa... Otin sen lähetin mieluummin, kun tota... Se oli varma. Varma lähetti. Sieltä tuli jotain sakkeja, ketä kiinnostaa, pitäisi varmaan kiinnostaa. Oi, nyt menee pikkasen heikosti. Shakkimatilla, no se oli hieno matti kyllä, täytyy sanoa. Siis täytyy sanoa oikeesti, siis on kyllä aika kovia 1800-lukuisia pelaajia. Ei voi muuta sanoa, että kyllä tää on vähän tätä chess.comin meininki aika moista. Sitten tonni 800 pelaa noin hyvin, niin huhhuh. Ei oo helppoa. Oho, toi oli kyllä ehkä vähän jännä ratkaisu toi. Kaikista noista vaihtoehdoista niin tolla tavalla. Kaikista vaihtoehdoista tolla tavalla pelasi. Joo, suljetaan. Ja sit tullaan ratsulla jostain kautta sisään. Hyökätään, B-linjalta hyökätään. Hän haluaa sen sulkea, se on ihan sallittu. Ja nyt tullaan uhkaa B3 ehkäpä. No B3 mä kyllä pääsin pelaamaan. Siis eihän toi voi kestää toi
ratsulyönti oikeesti. Koska kyllä se yrittää saada sen kestämään. Aika hauska. Aika hauska tilanne kyllä kaiken kaikkiaan. Tuohon kasattu nappula enemmän kuin lakisalle. Tornin otin sieltä, kiitos, kiitos. Se oli kivaa. Sitten on tuolta vähän hyökätään ja tuonne sakataan ja mitäs mä sitten. Aika hyvä toi kiinnitys tossa kaiken kaikkiaan. Joo, vaihdetaan tostakin vähän se. Joo, lyödään sekin pois ja noin ja oho, hei mä voitin ajalla, jes. Voitin peli. Kyllä tossakin tiukkaa 1800-lukuna. Nää on oikeesti aika 3 virhettä. Pahoja on. Sais 19.50, niin sieltä mä suunnilleen lähdin pinnistä tänään. Niin tulisi paljon alakanttiin, niin se olisi ehkä ihan kiva juttu se. Joo, katsotaan nyt mitä se tuohon pelaa. Se pelasi noin. Joo. F4 oikeesti. Really? F4. Se on mulle ainakin uutuus. Se juttu on ei koskaan kukaan pelannut. Voi olla, että ihan syystä. Syystä on, että ei ole tullut aikaisemmin vastaan. Nyt uhrataan. Jippi ja jee, nyt uhrataan. Joo, mä vähän meinasin, että jos se ton lyö, niin mitäs sitten. Mutta tässähän ei voi olla mitään vaaraa. Tässä, jos tästä ei tule voittoa nopeasti, niin ihmettelen kyllä, mulla on kaikki. Minulla on kaikki. Nyt mä en tiedä, lyöks mä mieluummin ton vai jotain muuta. Oli siellä tulla sakki. Tehdään sakki. Mäkin voin tehdä sakin. Se lähti tosta vähän hyökkäämään ja noin ja sitten tuolta sakki ja tosta vähän hyökätään ja noin ja pitäisi olla vähän enemmän tyytyväinen nyt tähän näin ehkä kuin mitä mä oon, mutta kyllä tuot pitäisi matti löytyy. Matti löytyi 0,4 sekuntia aikaa. Se alkoi varmaan jo vähän harmittaa semmoinen, kun olin mulla. Jäi aikaakin noin hallitusti jäljelle. Hallittuu kaosta, joo. Haluatko se suojata haluaa? Niin tää ei muuten toimi, tää mustan setupi, mutta ei kerrota sitä valkeelle. Tää ei pitäisi toimia tää setappi. Mä en voisi pelata noinkaan, mutta mä pelaan silti. Ei tää on nyt ihan kauhea setappi mulla. Tää on tämmönen häviösetappi. Häviösetappi tää on. Jos mä saan tuon tehtyä, niin mulla on pieniä mahdollisuuksia selvitä vielä. Se on tommonen tyypillinen nakutus. Se olisi muuten voi olla tornilla sen pois. Nyt vähän tämmöstä pientä ongelmaa. Aini tuota ei saa pelata muuten hyvää, mutta laitonta. Joo. Mitäs mä nyt täällä teen? Tai vähän heikonlaista nyt on käynyt tässä pelissä. Se meni daamisakilla. Tää meni kyllä tässäkin, niin 1800-luvulta pelaa ihan törkeä hyvin mun mielestä kuitenkin. Tai sitten siellä on joku hyvä kompuutteri. Tuossa kansiron matti. No niin, hyvä. Sekin tuli vielä. Häh? Se ei sen, kun se piti tehdä matti. Sillä oli ratsujen 7 matti. Katsoit hieno pussimatti. Taputuksia melkein me olisin tekemässä, niin sitten se ei tehnytkään sitä. Aika outoa. Katsotaan, miten tää menee. Hei, mulla on uhkaus. Seesti. Sotilasyökkäykseen.
Oho, sekin meni. Se törkeä hyvin pelaa oikeesti. Ihan älyttömän hyvin pelaa. Joo, törkeä hyvin pelaa. Ei voi muuta sanoa, kun ei usko, että ihan oikeesti alle 1900. Kenelläkin viisi pitäisi olla huono tuon takia. Mä en nyt muista, mitä tästä jälkeen piti pelata. Se on sitä aina pieni ongelma tässä. Noo. Hei, mä pääsin tuolta pelaa. Tuikkaseen. Tuikki tähtönen. Toi oli huono toi mun siirto, mutta ei kerrota sitä vastustajalla. Niin tota, joo. Tästä nyt tekis. Tästä nyt tekis, joo. Ahaa, että noin. Lähdettäis tosta hyökkäämään. Selvä juttu. Näin. Tota, riittääkö kaverilla uhkaukset tässä tilanteessa? Oho! Tässäkin niin menee ihan mattiin. Ei oo todellista oikeesti. Siis tosi taas. Ihan loistavasti pelaa kyllä vastustajat. Uhuh. Ei voi muuta sanoa kuin, että on tää vaikeeta. On tää vaikeeta. Joo. Tässä on usein musta pelaa tuon F6 aika nopsaa. Niin tota... Mites tää nyt menee? Nyt on kyllä jotain vähän pielessä valkeassa setupissa. Jotain pientä on pielessä. Se oli pakko vaihtaa ennen kuin se lähetti joutuisi ongelmiin. Ja nyt katsotaan, kenellä on ongelmia. Sieltä se tuli toi ratso siitä, mutta se ei nyt kyllä pitäisi auttaa. Tämän pitäisi olla aika hyvä. Siitä huolimatta tai ehkä juuri sen takia. Joo. Tuosta suojellaan Barbie-sotilas ja sitten tullaan tänne D-linjalle. Tää on aika helppo voitto. Sano kaveri, joka häviää tän varmasti. Näinhän se tietysti on, että helppo pitäisi olla, mutta ei ole. Vaihdellaan vaan. Se halunnut vaihtaa. Mites tässä nyt toimis? Ehkä mä otan tuon tylsästi tuon sotilaan pois tuolta ja sit voidaan mennä tosta eteenpäin. Eteenpäin mennään ja hävitään ajalla kohta. Ajalla. Toisella 2 sekuntia. Ihan ylivoimainen asema. Tänne voisi luulla, että mulla on ajakasongelmia. D4 pitäisi olla aika löysä. Mutta F4 ja F5 tietysti on ihan jännä. Tässä jää silloin tuo E4-ruutu on semmoinen, mikä on tässä aika tärkeä ja siihen halutaan kamaa laittaa. Sieltä tuli sakki, vaihdetaanko? Hän halusi vaihtaa, sopii mulle. Tuolta lähdetään sitten. Otetaan tuo E4-ruutu itselle ja ollaan siitä tyytyväisiä. Se vaihto vielä.
voi olla vähän vaarallista. Tai sanotaanko, toivottavasti on vaarallista. Ai hän haluaisi vaihtaa, okei. Hän söi sotilaan. Kiva, kiva. Oho, mä pelaan kyllä pöhköfantti, paitsi että mä voitin torni justiin. Jos tulin pelanne huonosti, niin sitten voitin torni. Hei, mä voitin luotuksen. Se oli vähän jäkällä. Yksi munaus tuli siinä. Joo, kyllä on, luvut on kyllä jänniä. Mutta eihän se mitään, jos ei tota... Jos sitten... Kyllä nää, jokainen piste pitää ansaita ja... Jotain semmoisia sanonnan luikin tossa, että hyvä pelaaja, niin se pitäisi tehdä myös hyviä siirtoja. Et ei se riitä vaan, että... Ei se vaan riitä, että on hyvä pelaaja. Pitäisi myös pelata hyvin. Se ei aina ole niin helppo. Otetaan nyt tuolta ja katsotaan, jos tekee pitkän linnan. Niin. Sitten mä olen semikiitollinen. Ei se tehnyt pitkää linnatusta. Haa, nyt se uhkaa muuta. Melkein shakkimatti. Se on semivaarallista. Oho. Oliko tää sotilaa? Onks tää olla hyvä? Voiko tämä toimia? Sillä on kohtuun Matti uhkaus. Tämä jos sitä vastaan pelata. Onks toi? Ei se seestä mitään toi. Ratsu, sotilassiirto. Ihan kamalaa. Tää on tämmönen oikein kunnon painaja nyt taas kerran. Painajani Elm Streetillä. Ei näin. Tää on tätä. Tässä nyt pelleilee siellä. Jotain se pelleili. Se ei halua mun daamiakaan. Se haluu uhata jotain Mattia. Ei, ei, ei. No nyt se sen teki sen. Se olisi voinut tehdä jo vähän aikaisemmin tuo sama juttu. Ei noin. 6 munausta. Nyt meni kyllä munausten piikki, kyllä toi peli. Ei voi muuta sanoa kuin muni muni. Muni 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 muni. Tässä pitäisi pelata toi D5 tosta, niin vedetään se nyt siitä. Tosta vedetään se D5 ja nyt se pääsi uhkaa mun kuningatarta. Miksi hän ei pelas E4? No G4 voi tietysti aina pelata, mutta se ei ehkä ole niin hyvä. Miksi mä syön sitä pois? No, ehkä mä syön sitten tuon tosta sitten. Oi, nyt tää ei voi olla hyvä mustalle. Olen pahoillani, mutta tämä ei voi toimia. This can't hold. Mitäs se nyt pellelee siellä? Jotain se pelleilee. Joopa se joo. Siellä olisi sakkiakin tarjolla. Ja... Sitten olisi tarjolla tuossa tommonen. Olisi teki mieluummin haarukaan kuin jotain ihan muuta. Eihän toi nyt ketään toi haarukkanu haittaa. Mitäs se haarukkanu haittaisi? Toi voi haitata sitä vähän jo enemmän. Voi kekkillä näiden lannoitteiden kanssa. Lannoitteiden kanssa. Ajalla voitin, kun mulla olisi nyt ollut taas aika hyvä tilanne tässä. Miten voi mennä alle tuonne 900?
Kyllä se on parempi pelaaja. On tää kyllä varmaan tää boomi, sakkiboomini aiheuttanut sen, että tässä on kyllä nyt sitten aika tiukassa nämä pisteet. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. H3 on toinen vaihtoehto, ihan mielenkiintoinen sellainen. H3 ihan mielenkiintoinen toinen vaihtoehto. Toi lähetiekuus on löysä. Ja nyt tässä pitäisi saada aika hyvä peli. Okei, avataanko? Selvä. Hyvä, hyvä. Avataan vaan. Mulle sopii hyvin aseman avaus. Jos se sopii sinullekin, niin hyvä niin. Joo, mitäs tässä nyt pelattaisi sitten? Tän toi. Katsotaan mitä se keksii. Keksi tuollaisen. Keksin. Haluan keksin. Kehitetään nappuloita. Ja syötetään nappulaa samalla. Se kyllä toi sotilas vielä. Kyllä mä nyt sitä pelailen, miksi hän sanoi mulle daamin. Siis Blixtihan mulla on 2200 suunnilleen ja on siinä semi ok, mutta noin niin. Kyllähän sitä tulee pelailtua. Oho, tuo vähän sen aikaa. Oho, sitä hävittiin peli. Ajalla tavallaan jossakin määrin ehkä joo. Oho. Kyllähän mä 3-0 pistetäänkö? No. Pistetään tosta 3, niin katsotaan minkälaista on. Sitä mä oon periaatteessa parempi. Niin. Missä se oli se? Ota ottelu. Mä osaan edes pelaa. No, netissä. No. Sitten pitäisi se aika saada. Tosta noin, niin 3 minuutin peli. No katsotaan, jos se menisi paremmin. Katsotaan, että tämä menisi paremmin. 3 minuutin peli. 2183 mulla on luvut. Että kokeillaan sitten tällaista pelailua. Täytyy katsoa, että se pelasi ihan niin nopeasti. Tässä saa oikeastaan aika kivasti. Mä sain nyt tuon daamikin tuonne ja se joutuu ratsu laittaa tuohon tielle. Ei voi hirveästi valittaa. Ja toki mä suljen tuossa sitten pelin. Ja okei, nyt se tulee tuolta. Voin tulee usein tuo H5. Lähetti D3. Kyllä, se vaihdellaan pois. Haluaisi löydä sotilaalla. Ehkä tässä nyt pitäisi kehittää vähän nappuloita, mutta se voisi ei tuolta voi pelata. Voiko? Ei. Se on vähän siinä. Aha, koska nyt oli tuo H-vissuissa. Pitäisikö siihen reagoida? Ehkä siihen pitäisi reagoida nyt sitten takaisin takebackia niin sanotusti. Ratsu E5. Joo. On tässä nyt jo minuuttia käytetty jo. Sillä lailla, jos miettii ajankäyttöä. Miltä sinun täytyy ottaa nyt ratsui peliin tuolta jotain kautta. Kukki turvaa ja tuli tollanen.
Mä nyt hirveästi osaa olla huolissani tuosta A-linjan avautumisesta. Ehkä pitäisi olla enemmän huolissaan. Joo. A6 mä mielellään pelaan, tosin vastustaja oli sitä mieltä, että kiva kiva. Mä en ihan ymmärrä, miksi tää olisi mulle huono. Miksi tämä pitäisi olla minulle huono? Ihan en ymmärrä. Ja mä haluaisin päästä daami D7, mutta eikö se sit oo hyvä? Se varmaan oo. Tossa pitäisi ottaa ehkä vähän tätä ratsua tuolta peliin. Mä annoin yhden sotilaan, paitsi että se ei ollut periaatteessa anto. Hän suojasi tuon. Tehdään kiinnitys, katsotaan mitä se keksii siihen. Hän lähti karkuun. Mä ajattelin vaihtaa tosta kuningattaret. Nyt on enää minuutti jäljellä. Että. Mitäs tää nyt menee? Hetkinen. Kaikkea pois. Oho, siellä on sellainen pieni ratsusakkiharukka. No ei pitääkään nyt se paljon paremmin meilläkään. Ei pitääkään sen paljon paremmin mennä. Tääkään ei hyvin mennyt, joten sillä mennään. No niin. No toi nyt oli huono häneltä, mutta kyllä tää nyt riittää hänelle. Voittoa tääkin. Otetaan, pidetään sotilas elossa. Lähdetään hyökkää. Ai, se on sakki sekin vielä. Voi. Sekin vielä. Sehän tässä on, kun on toivotun tilanne, niin tää nyt vielä. No hänestä voi luovuttaa. Pääsin tiputtaa lukuja 2172. 3 virhettä, 2 punausta. Oli se silti aika pahoja virheitä. Niin. No, mä nyt otan vielä yhden minuutin. Pitkää sakkihan mä sakissa pelailen ja sakkimestari on titteliltä, niin. Joskus on 95-luvulla nousin mestariksi. Osaan jonkun verran sakkia pelailla. F4 on ihan jännä. Koska. Heillä olisi nyt sakki G3. Tuli sakki G3. Se, että mitäs sitten. Niin toinen juttu vähän sen niinku. Joo. Ja tämmönen uudelleenjärjestely. Järjestellään nappuloit vähän uudelleen, uuteen uskoon. Hei, toihan voi olla ihan hyvä. Se voi olla hyvä. Joo. Aikooko se nyt syödä tuonne? No ei todellakaan aio syödä. Sitten tullaan tonne. Jotenkin tykkään tästä pelistä, miten tää on mennyt. Vaikka ehkä pitäisi tykätä. Ehkä ei mun pitäisi tykätä, mutta tykkään kuitenkin. Nyt tullaan G-linjalta, se voi olla vaarallista. Mutta minä olen skarppina valmiina. Ja luolta pois. Ja. Oho, taas noin.
voitin ajalla. No näinhän se pitää tietysti mahtavan pelin jälkeen tehdäkin. 4-3 Yksi missattu voitto. Ahaa. Löysittekö te jonkun missatun voiton? Löysittekö te jossain missatun voiton, millä olisin voittanut? Välillä joku Matti tai joku sellainen, niin se voi olla sille aika tiukka juttu, jos sen jättää tekemättä. Jaa. Vai sellaista? Joo, pitää varmaan kohta tossa lähteä. Olisiko kohta aika lähteä? Onko se niinku reilu puolitoista sitten jo? Näinhän se on. Otetaan tää nyt melkein viimeiseksi peliksi. Häh, oliko se mun vuoro? Mä en tiedä, että se oli mun vuoro. Voi että keskittyminen herpaantuu. Harmi homma. Joo. Näinhän se on, näinhän se on. Tossa on muuten hyvä paikka tornilla. Mä alan tykkään mun pelistä. Sillä on huono lähetti, mulla on paljon parempi. I like this game now, yes. Very many times. Sitten vaahdetaan lisää. Lisää makkaraa. Ja vielä vähän lisää. Daamien vaihto, sehän sopii kuin Assan kanssa vessa Ukrainassa. Mitäkään se yrittää tuolla etsiä. Tai peli se yrittää etsiä. Jaa. Tällä lailla sai sitten jotain tää peli tossa vielä. Voi kekkelä. On nää kyllä kovia, ei voi muuta sanoa. Kai sitä on tullut vanhaksi. Kai sitä on vanhaksi tullut, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuota maailmassa on hyviä pelaajia. Varmaan enemmän kuin koskaan ennen. On pelaaja, joo. Tää on kiinnitys pois, mä en tykännyt sit kiinnityksestä. Ei ehkä ois ollut mitään syytä ollutkaan tykätä. mutta. Tää on tämmönen vähän outo ratkaisu. Näen tänne reunaa. Tässä haluu lähteä pois täältä. Täältä näin, ja ei halunnut laatua voittaa. Tuolla on muuten tommonen paikka ratsulla. Joo. Tuolla on aika hyvät lähetit kyllä. En nyt jaksaa edes välittää näistä. Mä enkään jaksa välittää kuitenkin, kun tippuu nappulaa. On mullakin hyvä ratsu. Hyvä ratsu mullakin, kyllä. Oho, löi pois. Se oli aika rohkeeta. Ottaen huomioon, että tässä voi päästä uhkaan jopa Matti. Oho, oi. Sieltä meni sellainen.
Sitten otetaan vielä haarukalla tosta lisää. Niin. Oho. No voit ajella. Joo. No niin, kiitoksia kaikille. Eiköhän tää nyt tässä riitä. On ollut suhteellisen tunti 10, niin ei tää kyllä, täytyy saada nyt tuon 19.50 yli tässä kohtapuoleen. Kyllä siis kova on taso, ei voi muuta sanoa, ei oo helppoa. Ei oo helppoa, ei. Niin enimmäkseen tappioita tänään tässä tuli. Joo, jos